Alueellinen verkkokauppa matkailussa. Matkailu on ollut vuosia jonkinlainen pioneeri verkkokaupassa. Erityisesti lentoyhtiöt saivat jo varhaisessa vaiheessa asiakkaat koulutettua siihen, että lentoliput ostetaan verkosta. Matkailun aluetasolla näin ei kuitenkaan ole. Edelleen hyvin harva matkailutoimija on mukana verkkokaupassa. Tähän on monia syitä. Osaaminen. Verkkokauppaan siirtyminen tuntuu vain liian vaikealta. Hinta. Verkkokauppa on liian kallis. Motivaatio. Asiakkaat on aina ennenkin löytänyt tiensä meidän mökille, miksi pitäisi muuttua. Ideaali kuitenkin olisi, että asiakas löytäisi kaiken tarvitsemansa samasta paikasta. Jos asiakas etsii vaikkapa mökkiä joltain matkailualueelta, olisi hyvä, että ei tarvitsisi lähteä soittelemaan useisiin paikkoihin. Lisäksi yhteinen verkkokauppa mahdollistaa niin sanotun dynaamisen paketoinnin, eli sen, että asiakas voi kerralla ostaa majoituksen, kuljetukset, ohjelmapalvelut, tapahtumaliput ja ruokailut. Tätä on yritetty aikaisemminkin, mutta vasta nyt alkaa aika olemaan kypsä. Markkinoilla on toimijoita, jotka voivat tarjota erittäin houkuttelevan kokonaisuuden. Alueellinen verkkokauppa mahdollistaa sen, että yrittäjä voi pitää kapasiteetin yhdessä paikassa sen sijaan, että se pitäisi jakaa eri paikkoihin. Eli yksi verkkokauppa keskustelee muiden verkkokauppojen kanssa, kuten Booking.com, Hotels.com, Expedia, Fidelio ja muut. Tätä kautta saadaan näkyvyys erittäin laajaksi, mutta kapasiteetti on kuitenkin yhdessä paikassa. Yrittäjän ikiomassa verkkokaupassa, jota hallinnoi yrittäjä itse. Yrityksen ei ole välttämätöntä vaihtaa jo olemassa olevaa verkkokauppaa, vaan näkyvyys alueellisessa verkkokaupassa voidaan useissa tapauksissa toteuttaa rajapinnan kautta. Esimerkiksi autovuokraamot voivat tulla mukaan rajapinnan kautta alueelliseen verkkokauppaan. Verkkokauppa toimii parhaimmillaan tuotannonohjausvälineenä, eli koko yrittäjän päivittäinen toimiminen muotoutuu uudelleen ja tehokkaammin sähköisten työkalujen avulla. Oleellista on, että matkailutuotteiden pitää jatkossa olla verkkokaupassa. Jo nyt kilpailijamme Ruotsissa ovat reilusti meitä edellä. Eli lähitulevaisuudessa kaikki toimijat tulevat valitsemaan itselleen sopivan verkkokaupparatkaisun. Hyvin usein valinta tehdään sen perusteella, mitä mikin myyntimies sattuu juuri sillä hetkellä tarjoamaan. Olisiko parempi, että tehdään tämä ratkaisu nyt, kun vielä voidaan, keskitetysti ja yhdessä? Valitaan paras mahdollinen toimija, koulutetaan toimijat yhdessä ja tehdään yhteistyötä. Ja saadaan samalla verkkokaupan kustannukset alas. Matkailuala ei ole kuten muut alat. Matkailussa pärjätään vain saumattomalla ja laajalla yhteistyöllä, ja verkkokauppa on osa tätä yhteistyötä.